Heippa Tiralla ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me leivotaan pulla. Elikkä sinä tarvit kädenlämpöistä maitoa, hiivaa, munia, sokeria, suolaa, kardemummaa, vehnäjauhoja tarvitaan, voita tai margariini. Ja sitten on tämä minun salainen ainesosa, vaniljasokeri. Tässä vielä resepti. Ja sitten taikinan tekko. Tässä minä olen jo lisännyt joukkoon mausteet ja munat sekä osa jauhoista. Rasva lisätään loppuvaiheessa. Ja jauhoja lisätään vähitellen. Sille, että tulee se niin sanottu sitko ja taikina alkaa irrota kulhon reunoista. Sitten kun taikina on sopivaa, laitan kelmon päälle ja pyyhkeen ja sitten vien vedottoman paikkaan kohomma. Ja sotkuhan tulee aina. No niin, nyt tää on ihan kivasti kohonnut. Ja tämän takia minä laitan aina sen kelmo ennen pyyhettä. Sitten otetaan osa tuosta kohonneesta taikinasta ja sitten palotellaan se. Ja pyöritellään tuommoisia pallukoita. Ja laitetaan nämä kohoamaan leivinliina alle. Tässä on sitten toinen taikinamökky ja tästä tehdään kaneelikierrepullia. Tämä on nyt kaulittu ja sitten levitellään huoneen lämpöinen voi. Ja tämä on tämä palettivetsi, tämä on kyllä tosi hyvä, mutta voi sen tehdä muullakin tuommoisella lastalla tai veitsellä. Sitten ripotellaan sokeri. Mulla on tässä nyt ruokokidesokeri, mutta ihan tavallinenkin sokeri toki käypi. Ja sitten kaneelia laitetaan ja sitä pitää olla paljon. Mie tykkään siitä, mutta se on toki makuasia sekin. Sitten minä niin rullasin sen ja palottelin samankokoisiin paloihin. Ja sitten laitetaan ne tämmöisiin pullavuokki. Tässä tulee sitten vinkki. Tänne kun jääpi tämmönen niin sanottu häntä, niin laitetaan se tuonne pulla alle. Tuonne ja vuokkaan. Niin se jääpi tuonne sitten. Näin. Sitten pellille ja viiempäs nääkin sitten kohoma. Oi, onpas nämä kivasti kohonnut nämä pallukat. Tehdään näistä voisilmäpullia. Voidellaan kananmunalla. Tähän kannattaisi tehdä sarjatyönä sitten, eikä kaikki voidellaan. Ja sitten tulee tämä voinokare ja kaikki laitetaan voinokare sitten. Ja sitten laitetaan taas sokeri tuohonkin. Tähänkin voi laittaa sitä vaniljasokeria vähän, jos haluaa. Näihin kohonessiin kierrepulliin minä ripottelen vielä raesokeri. Mutta tähän voi laittaa vaikka mantelilastuja. Katsotaas miten on pullat paistunut. Hyvin on paistunut. Ei kun seuraava pelti uuni. Tadaa! Valmista tuli! Mietin vielä pari tämmöistä minipullapitkoa. Nää saa olla sitten uunissa vähän pitempään kuin pikkupullat.
ja vähän matalemmassa lämmössäkin. No niin, katsotaanpas. No, tämän verran siitä tuli sitten siitä 0,5 litran taikinasta. Ja nyt keitetään kahvit. Pullakahvit. Mitä Katti? Lähdetäänkö käymään ulkona? Laitetaan väljät. Hei! Tulehän takas, lähettähän ulos. Sitähän miekki. Laitetaan väljät ja lähettää ulos. Ja sitten, ei kun menoksi. Kylmäkö vähän tassuja? Taitaa kylmä. Kiitos kun katsoit tämän videon. Muistathan tilata minun kanavan. Tavataan seuraavassa videossa. Moikka!